Gotham. Mutta sitä vittu rusinoit! Ei saatana leivä tuot ja ilman rusinoita, saatana! Ei topekaan tykkää! Niin Jammu, onnes aikaa, että sun serkku on tulossa? Ja Tope, joskus illalla. Miten niin? Ei, kun tuli vaan mieleen, että kauan se täällä meinaa asti niinku olla. No vittu, se viipyy täällä niin kauan, kun sitä vittu huvittaa. On tää munkin käppä, eikä pelkästään teidän. Mä mietin tossa, että... Mitä? Niin kuin yleensäkin, että minkälainen tyyppi se on. Siis millainen tyyppi? Siis, vittu, se on mun serkku, jumalauta. Me ollaan kakarasta saakka jumalauta pyöritty yhdessä. Oltu linnassakin kesken. Millainen tyyppi? Vittu, yritätkö sä vittuilla, hä? No mä nyt vaan ajattelin, että onko silläkin hermot noin saatanan kireillä kuin sulla koko ajan. Hermokirja! Onks mulla mukaan hermokirja? Häh? Ei, mut sun perisen reikä se on, kun sun äijäsi jos sinne vähän aikaa nussin. On muuten iloinen, että mulla on tää kes! Tarvii pitää kämppä raikkaana, kun Tope tulee. Kinti! Vittu, kun tää kes on loppu, niin mä teen susta joulukin! Apu! Suukku auki! Se suukku auki! Suuki! Hyvä alkaa. Harjoittelu tekee mestari, eikä tuotte. Mulla oli vähän niinku homma kesken. Kato, niin on mullakin. Okei, hei. Alpo. Kumman ottaisit? Saisit panna kaikkia pornotähtiä. Vai 100 miljoonaa? No, 100 miljoonaa tietysti. Mä voisin pistää puolet korkorahastoihin ja sit puolet mä antaisin Afrikan nälkään. Paitsi että tässä tarkoitettiin 100 miljoonalla 100 miljoonaa iskua naamaa ja kiveksi. Sitä on pelkkypä. Alpo! No? Missä on Best of Rocko? Missä on Sikliikkeris? Missä on Peace on my cock, hä? En mä tiedä missä sun leffa tai mä oon niitä kattelut. No periseeseeskö sä oot ne tunkeru, hä? Jokin ne on kadonnut. En oo, en
mä tiedä. Mä varmaan tiedän. Nyt kerrot sitten. Äläkä vaan sano, että se on... Toki, se oli toi naapuri sitä rantalla. Se kävi ja se lainas niitä filmejä. Joo, just niin. Taas on kaikki leffa pilalla. Ihan mä itsken sen armu. Miks sä annoitte sille, hä? No ei mulla ollut muuta vaihtoehtoa. Se sanoi, että se ottaa taas väkisin. Sillä oli jo pippeli ulkona. Olisit kuule pyllistänyt vaan. Saatana taas. Okei, kaikki leffat uusiks. Tommoista sanoo. Tätä Pekkuli taas tekee täällä sammunena, hä? Pakko on muoli viedä se turvaa sinne, kun se oli sammumassa taas ja Rantala koitti tunkea nyrkkiä sen peppureikään. Ei tää saatana rappioartisti ole sitä huomannut kuitenkaan. Ei saatana! Missä vitussa se kyrvänimiä viipyy? Voi vittu! Tuu saatana! Jammu! Torjesta! Kato, tope! Mitä ei? Mitä kuuluu, hä? Jopa vitumpi. Mitä sitten? Suoraan sanoen, ihan päin vittu! Mulla on 3 kämppistä, ihan pensereikiä kaikki. Niin ja kaiken lisäksi, missä vitussa sä oot ollut? Sun piti olla täällä 2, 5! Häh, lähti useetti. Niin, missä vitussa sä oikein viivyt? Vittu, mä ajoin prätkäisellä, se kaikissa rauhassa viinaa ja vitun kytät lähti perään. Mitä vittua? Joo, annoinko sä kyytiä? No vittu, arvaa vaan, ne paskalakit ei saatana kyttää mitään muuta kuin hoitsuja sairaalassa seuraavan 2 kuukautta. Ei saa. Ei oikeesta. Aika helvetin kiva nähdä taas äijää pitkästä. Ai saa. Ei saatana, tuli nenäkin pöyks vittu. Ai vittu. I like it, baby. Morjens, morjens ja morjensta. Tässä on nää filmit sitten. Kiitos laidastakin. Kerkisikö kattoo jo kaikki? Kyllä, ja monta kertaa. Tein 4 eri lehteen arvostelut. Runkkasin kuin viimeistä päivää. Sillä spekumäärällä olisi varmaan hedelmöittänyt kaikki Suomen naiset ainakin 5 kertaa. Miljoonia pikkurantaloita. Huolestuttaa. Hyi vittu! No mitte? Ihan on hyvä nauha. Kela sisään vaan ja sen kun runkkaa ja velvureja. Alpo, etä nää kaikki VHS:t roskiin ja tiskaa kaikki DVD. Mitä vittua? Ovi on auki. No niin Tope, tossa on mun kusipäiset kämppäkaverit. Vittu mitään persereikin. Morjesta, Jammu! Ja vittu, sä oot täällä tehty, saatana kyrpä! Pysy pois, saatana hinti! Hei, muistatko sitä Mannisen Seppoa? Silloin kun hakattiin siellä kylillä. Vittu, sen papan piti päästä saatana tekariostoksille sen jälkeen. Niin piti jo. Mitähän sillä muuten nykyään kuuluu? Vieläkö se pyörii siellä kuvioissa? Ei tosiaan. Mä päästin sen kusipään vaivoistaan sen jälkeen, kun mulkku kehtas nalkuttaa, kun mä ammuskelin sen lehmiä. Ai joo, mitä sä teit? Mä tein sille ikuisen hymy. Ai vittu. Vähän sama, mitä me tehtiin sille raipelle siellä vankilassa. Aika pahkele. Niin se vitun saastainen hinttari, joka yritti raiskata. Mutta mä leikkasin sitä pallit irti. Vittu, kaikille hinteille pitäisi tehdä samalla lailla saatana homot. Mä vihaan niitä.
Hinteltä on paljon. Mitäs Kipe? Sä kun oot tommonen hintin näköinen jätkä, niin säkin varmaan tykkäät pojista siihen malliin. Persepano ja pyllyreiki, niin. Vain. Ei vittu, kato, Pekku oli oksentaa. Alpo, tuus käymään. No mitäs nyt? No rupee siivoo, vittu! En mä voi, rätit ollaan. Mitä? Sulla on puhas paita! Ota se pois ja ala siivoo! Vittu, ala siivoo! Äkkiä! On siinäkin teillä kyllä yks munaton saatanan kusipää. Siin on. Ei, ei. Hei, mihin vittuun sä oot menossa? Mulla olis läksyjä vielä. Mitä? Puhuuko siivousväline? Takasin komeroon! Siivousvälineet ei puhu. Vito, tässä alkaa panettaa, saatana! Sä ne kaikki lutkat on, mitä sä lupasit! Oot kyllä hetki. Hei, Kipe! Me käymään oivassa, iske pari ämmäätä. En mä jaksa mikkiä mitään. Vittu, sä nyt meet iskeä niitä ämmiä, taikka mä tunnen tän pullon poikittain sun persäröikas! Äijäskin sano. Jaha! Okei. Mä menen. Montako sai sulle? No tuonne ainakin 4! Joo, 4. Okei, 4 molemmille. Joo. Niin, ja tuo sitten mieluummin kinukkisettiä. No me voitais varmaan mennä saunaan tässä välissä. Ei, ei meillä oo sauna. No kai teiltä keittiö löytyy. Mitä on elämä? Mä tuun löydyn. Ei nyt vittuu siitä. Ei täällä Pekkolikasta kunnon löyly. Et kyllä kestä sääkäs satanan kaupunkihittari. Mitä? Joo, morjesta vaan. Mä lähden tästä ihan pikkuhiljaa. Vitossa sä oot muuten ollut. Niin, ja missä ne vitun ämmät on? Sä lupasit tuoda niitä ämmiä, saatana. Mä kiersin oivan ja sitten arjuskat ja muuta ei löytynyt yhtään ämmä. Mitä vittu? Aukaise se ovi! Sä lupasit tuoda niitä ämmiä, jumalauta! Hinti! Ymmärrätkö, että tämä porukkaa panettaa? Mulla on koko viime yö ollut siinä päällä, saatana! Mitä saatana Pekkaa täällä oikein kuuluu, hä? Ja vittu, on se sulle kuuluu, saatana? Tää meidän kämppä, vittu. Mä voin huutaa niin paljon kuin mua nyt oli. Oot sä hiljaa, saatana, torikassi juoda! No vittu, älä sä rupee yhtään vittuuleen, saatana, homo! Mikskä sä oikein mua sanoit? Kuulit kyllä aivan oikein. Homo! Vitunmoinen homo, onko kiva saada kollia perseeseen?
tää onkin mun kämppä nyt. Ja ala tuomaan sitä viinaa, saatana! Kipee, aukaise se ovi. Tehän sovinto oikeesti. Meillä on pakko päästä tuosta kusipäästä eroon. Vittua! Tää on mun käppä nykyään, painu vittuun jatka! Hei, come on, mä tulin vaan vessasta Panolta hengähtää hetkeksi. Vittu Panolta vai? Onks se joku ämmä vai? Häh? No on, eikä mikä tahansa ämmä. Satana, se imee sulta karvakin kippareista. Vittu, ei kusettaa kuitenkin, satana, kyllä mä sen tiedän. Vittu, jammu, eikö ookki ämmä tuo vessassa? No on, ihan vitu hyvän näköinen. Mä en kyllä usko. Tuo äiti jauhaa paskaa, saatana, niin kuin aina. Haista. Kyllä siinä tuore pillu lemahtaa. Mä käyn kyllä panee sen siniseksi. Topesi jäi sit toimin valot. No niin, ämmä. Nyt tulee vähän isompaa kalua, missä sä oot. Täällähän minä. Sä oot pehmeä. Oma on vähän karvanen ja en mä tykkää. Sä käyt suoraan kiinni. Siinä ämmä mun makuun, niin levitä sitä persettä. Mitä sä oot? Apua! Vittuu täältä äkkiä! Apua! Apua! Pidä vähän, vittu meillä on tulla läpi. Niin on ihan vitu hyvä jätkä. Mutta voi olla Topella suoli vähän kipeä. Oli muuten kiva Tope kun kävi. Pitkästä aikaa. Voi vittu jätkät minkä teitte saatana runkut. No vittu ite kävit riehumaan saatana. Saatana jammu mä tapas. Hyvä talkkari, pidä se opinne kurissa saa. Vittu, mä en unohda tätä ikinä! No ei varmaan luna kukaan muukaan! Rantala laittaa teidän vessakuvat nettiin. Sä oot Suomen seuraava suurin homotähti. Homotähti? Niin, homo! Sä oot ihan homo! Vittu, mä kostan! Ei ollut kauhean kiva kyllä se jammun serkku. Kyllä muuten oli. Kuka se on? No se Topi. Ehdottomasti kyllä kirein peränööri, mitä on vähän aikaan päässyt rassaan. Mä en kyllä muista ketään Topi. Niin, Pekkuli on kyllä ollut tässä muutaman päivän taas aika hyvissä. Näin on. Kyllä elämä on sitten ehanaa. Niin kuin toi jammukin, kun se tuossa nukkuu noin sulosen näköisen. Mä tekis mieli. Mä taidan. Mä meinaan. Mitä vittu? Kuka sanoi? Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä vittu? Ota se pitsi. Kuka vittu?